Mitä? Mitä mä teen? Älä. Mitä sinä minun lyöt? Koska mä olen Vittu älä sanoo mulle saatana noin vittu. Anna hali. Vittu niin kovasti turpaa. Anna hali. Kuuntele. Täällä on yksi säilyttävä puukko. Mitä vittua? Niin. Noniin. Istu tuohon. Ai. Lopeta! Ei oo mitään hätää, Soittakaa poliisit! Vittu mä saatan kytäällä. Soittakaa poliisit! Vittu mä saatan kytäällä. Soita. Me ollaan kavereita. Ei tolli voi tehdä vittu kellekään oikeesti. Istu, me ollaan kavereita. Me ollaan kavereita. Ei sano mitään niin. Yksi vaikka se. Mene pihalle vaan. Lähti pakko. Koska mullekin koskee kätteen. Kato kun sulla on vaan toveri. Mitä? Niin. Hätäkeskuksen jonossa. Avbryt inte samtalet. Nu är i kö till nödcentralen. Se minä vittua. The line. You are in the queue. Ei minua ei koske yhtä minkä, mutta tää on niinku...